No niin, niin tällä kertaa. Olisi tämmönen peli kuin Hey Ho. Tässä on aika jännä. Tässä pitää kiivetä sillain miehekkäästi tämmösiä esteitä läpi. Mutta ensin meidän pitää tästä. Sitä valita meille tämmönen oikein sopiva. Sopivan näköinen äijä. Tää on aika rastafari. Joo. Nice. Kengiska on mahtava. On mahtava. No niin, mennään se. Joo, kyllä. Noi. Mä kiinni. Nain, jää. Sitten menoksi. Noi. Tästä noi. Tästä näin. Noin. Ai, sitä ei ja mä istin mennäkö taas tolleen. Näin se menee. Näin se menee. Eikö se ollut hyvä? Oli mun mielestä aika hyvä. Mennään tosta näin. Noin. Noin. Oh shit! Joo, joo. Meni hemmeti hyvin. Ai. Parana. Noin. Viimeisen sekunnin seivaus. Niin. Tää on kiinni. Sain mä. Noin. Siitä näin. Noin. No. Ei. Nyt otti kiinni. Noin. Vähän. Ihkeet. Oho, vähän. Väärän irrotin. Upsi. Ai saabari. Up. Tästä. Hei. Mitäs tollai? Tää voisi ihan normaalistikin mennä, mutta mitäs jos mä tollai? Ei ihan. Ei ihan mene. Ai. Mutta nyt mulla on toinen idea. Kattakaas. Kyllä mene! Joo. Ne meni mainiosti. Noin. Uudestaan. Anna tostakin. Mene ihan rehdisti tällä kertaa. Noin. Noin. Noi, se mennään. Näin se mennään perheenä. Huono aika, mutta ei huomioon. No. Noin. Noi. Hei, jos sä teet. Noin. No se oli aika riski. Mennään tätä kautta tällä kertaa. Tollain. Eikö sulla aika äijä? Noin. Näin se mennään. Wow, vauhdilla vaan. Noin. Tolla. Go Kingis Khan, go. Sinne vaan. Ninja. Noin. Super Ninja. Ha! Ota kiinni. Noin.
Easy peasy, nice and squeezy. Da-da-da-da-da-da! Minä voitin. Voitin tämän kentän. On majestuminen. Mutta joo, tää oli Heave-Ho. Morjesta! Oh my god! Noin! Tuolle! Yay! Ah.